Me, Suomen työtä pelkäämätön nuoriso, ansaitsemme mahdollisuuden. Teillä on valtaa vaikuttaa koko Suomen tulevaisuuteen. Siksi haastamme teidät konkreettisiin tekoihin, joilla nuorille luodaan lisää työpaikkoja nyt. Helpottamaan ensimmäisen työpaikan saamista ja sitä kautta auttamaan nuorten työidentiteetin muodostumista ja viemään haastetta eteenpäin Suomen kuntiin, yrityksiin ja järjestöihin. Työuraa ei voi pidentää, jos sitä ei ole saatu alkuun. Työtä kiitos. Vaikeinta on aina sen ensimmäisen työpaikan löytäminen. Että mä oon ihan samaa mieltä teidän kanssa siitä, että nuorille pitää antaa mahdollisuus antaa se oma osaaminen käyttöön ja olla myöskin osa yhteisöä. Ja tietenkin työ on siinä hirveän tärkeässä roolissa. Sen lisäksi, että työ antaa myöskin elannon. Mitä mieltä te olette siitä, että mitkä on kaikista haasteellisimmat asiat tällä hetkellä nuorison työttömyydessä? No varmaan on yksi on se, että kun tiedetään, että työllisyystilanne on aika vakava, että ei tavallaan nähdä tulevaisuuteen riittävästi. Eli siis se, että kun yrityksillä on vaikeaa, niin voi olla vaikeuksia siinä, että otetaan kesäksi nuoria töihin, palkataan nuoria töihin. Eli tämä on varmasti iso kysymys ja sen takia esimerkiksi EK kampanjoi voimakkaasti kesätyöpaikkojen puolesta. Minun mielestäni jokaisella nuorella pitää olla koulutus. Tilastot kertoo sen suoraan ja selkeästi, että jos ei ole peruskoulun jälkeen koulutusta, niin on vaikeampi saada se työpaikka. Mä lähtisin siitä koulutuksesta takaamaan jokaiselle nuorelle koulutuksen ja sen jälkeen työpaikka. Me haluttaisiin kysyä teidän linjaa, että mikä teidän mielestä on kaikista haastavinta tällä hetkellä suomalaisten alle 29-vuotiaiden nuorten työttömyystilanteessa? No siihen ei varmaan ole mitään tämmöistä ihan yksioikoista ja yksilitteistä vastausta, mutta kyllä ainakin sanotaan, että oma kokemus, mitä tuolta olen nuorten kanssa tehnyt töitä ja monellakin eri sektorilla, niin byrokratia on yksi tämmöinen erittäin iso hidaste nuorten työllistymiselle ja etenkin silloin, että jos se työelämän siirtyminen ei tapahdu ihan suoraan sieltä koulun penkiltä, että siinä voi tulla sitten jonkunnäköisiä ajanjaksoja, että ei sitä työpaikkaa löydy, niin siinä kyllä ikävä kyllä, niin tuo byrokratia hakkaa aika kovin vastaan. Mutta onko mitään muita, millä keinoilla nuorten työttömyys pystyttäisiin ratkaisemaan? No mä uskon just se, että helpotetaan sitä ensimmäisen työpaikan löytämistä oppilaanohjauksella, niin se on tärkeää, että varmistetaan, että ne nuoret, jotka tällä hetkellä peruskoulun jälkeen voi jäädä sivuun vaikka niin, ettei pääse kymppiluokallekaan, niin näitä eri keinoja löytää jokaisen omaan osaamiseen ja innostukseen sopiva koulutus ja vaikka työpohjainen kouluttautuminen niille, jotka ei halua kirjoja niin paljon lukea, niin se on kaikkein tärkeintä, että kaikki saa ne valmiudet päästä työelämään ja sitten se ohjaus auttaa siinä, että se työpaikka löytyy. Meillä on aika pitkät opiskeluajat ja tavallaan ehkä meidän pitäisi saada nopeutettua opiskelua, että päästäisiin nopeammin siihen työn syrjään kiinni, että meidän pitäisi tämä koulutusjärjestelmä rakentaa, että se olisi ehkä kaksiportainen, että tehdään niin kuin tutkintoja niin, että on joku perustutkinto ja sitten erikoistutaan sillä työn ohessa. Sitä voisi vähän niin kuin madaltaa sitä kynnystä sitten. Olisiko teillä ihan jotain konkreettisia keinoja, millä voitaisiin rohkaista näitä työnantajia antaa ensimmäinen työpaikka nuorelle? No minusta semmoiset kokeilut, missä niitä työnantajan maksuja, työntekijästä koituvia sivukuluja on alennettu, niin niitä kannattaisi syventää ja laajentaa. Eli kyllä valtiovalta ja yhteiskunta voi tukea sitä työnantajan kynnystä ottaa nuori ihminen töihin. Eli näkisin, että näitä sivukuluja alentamalla vaikka väliaikaisesti tai tietyillä alueilla Suomessa kokeille, miten se onnistuisi, niin musta se olisi hyvä ajatus. Mun mielestä tämä oli tosi hyvä, tämä mitä teillä oli, että tämä ensimmäinen työpaikka. Että voitaisiin siinä jotenkin miettiä vielä uusiksi niin kuin valtiovallan puolesta, että voitaisiko jotenkin tukea tällaista, että ensimmäinen, koska se on A ja O. Niin jos se ei tapahdu niin kuin nuorisotakuun kautta, niin miten voitaisiin muuten tukea tätä? Ja sitten tämä Sanssi-kortti. Se on mun mielestä tosi hyvä, että missä myös työnantajat voivat saada yhteiskunnallista tukea,
kun ne palkkaavat nuoria työelämään. Ja mä uskon, että varmaan nuortenkin näkökulmasta keskeistä on ensisijaisesti kouluttautuminen, se, että on mahdollisuus opiskella ja saada itsellensä joku ammatti. Ja siihen nyt hallitus on panostanut hyvin paljon luomalla nuorten yhteiskuntatakuun. Eli jokaiselle nuorelle pitäisi 3 kuukauden sisään työttömyyden alkamisesta. Eli yhdenkään alle 25-vuotiaan nuoren työttömyys ei saa kestää yli 3 kuukautta. Siinä ajassa pitää löytää opiskelupaikka, harjoittelupaikka, oppisopimuspaikka tai sitten työpaikka. Ja se on mun mielestä tosi iso tulevaisuusteko, jolla juuri pyritään huolehtimaan, että nuoret saa ensinnäkin koulutusta, mutta sitten autettaisiin sitä kautta myöskin siltaa siihen ensimmäiseen työpaikkaan, jonka löytäminen aina varmaan on aika haastavaa. No kyllä mä rohkeasti suosittelisin yrityksille sen, että kannattaa kokeilla nuorta voimaa. Mä uskon itse uudistumiseen ja siihen, että rohkeasti katsotaan tulevaisuuteen. Mä uskon, että nuorilla on paljon hyviä ideoita ja annettavaa. Ehkä osaavat ajatella asioita vähän eri tavallakin, että se muutoksen voima tulee sieltä. Moi, mä oon Annika Saarikko, keskustan varapuheenjohtaja ja turkulainen kansanedustaja. Mulla oli ilo vastaanottaa tämä nuorten haaste keskustan puolesta. Ja olen Jutta Urpilainen ja otin mielelläni tämän haasteen vastaan. Joo, hei, olen Jyri Häkämies EK:sta ja kiitos, otin mielelläni haasteen vastaan. Olen Sirpa Puhakka, Vasemmistoliiton puoluesihteeri ja olen ottanut tämän haasteen. Mä olen Taru Tuijunen, kokoomuksen puoluesihteeri ja mä olen ottanut tämän haasteen vastaan. Olen Lauri Lyly ja olen SAK:n puolesta ottanut tämän haasteen vastaan. Hei, olen Hanna Mäntylä ja olen ottanut tämän haasteen vastaan. Olen Mikaela Nylander ja olen tosi kiitollinen, että olen saanut vastaanottaa tämän haasteen tänään. Minä otin tämän hienon haasteen vastaan. Nyt on puheet puhuttu ja on tarkoitus tarjota nuorille töitä, koska nuorissa on työelämän tulevaisuus ja Suomen tulevaisuuden menestys.